Kiitos tämänkin idean kommentoijalle, eli tässä tilanteessa Veikko Kloolle, kun laittoi tämän idean kommentteihin. Joo, tähän on pakko sanoa vielä tähän Minecraft Creative-sarjan osaan, että sen verran, että laittakaa ihmeessä kommentteihin ehdotukset, mitä haluatte tämän rakentaa. Miettikää semmoinen, mikä voisi olla hyvä videolle. Ei mulla muuta. Aloitetaan rakentaa Nintendo. No niin, nyt on meidän Nintendo tehty valmiiksi. Tosiaan, oli aika helppo tehdä se, mutta niinku... No, eikä mulla muuta. Dramaattinen paljastus tulee nytten. Tossa on meidän Switchi. Nämä napit saisi olla ehkä asteen liian... Siis asteen isompia, mutta mä en tiedä saaks noista millään blokilla isompaa. Koska mä laitan tällaisia, niin se tulee liian iso. Mutta tosiaan, joo, siinä on meidän Switchi. Ihan hieno... Kyllä. Ja sitten, eikä mulla muuta. Se on tämän näköinen. Mä vähän vaihoin tätä ihme juttua, että se näyttäisi enemmän, miltä Switchissä oikeasti näyttää tämä Samun ihmeen juttu. Mä myös laitoin tänne taakse kaikenlaista. Mä laitoin tästä kahden paksuisen. Tuon tätä valoa, mutta siinä ei ole vaikuttanutkaan yhtään tuohon eteenpäin yhtään. Joten se on vähän turha, mutta nyt se näyttää tältä takaa. Mä voin korjata tuon myöhemmin. Ja mä laitoin tähän taka-ihmeen napit ja tuohon pitäisi laittaa myös, mutta en mä nyt saa laitettua semmosia. Mutta, no, pääasia on se, miltä se näyttää oikeasta suunnasta. Ja se näyttää täältä oikeasta suunnasta. Siinä on meidän Switchi. Vielä ennen kuin mä lopetan tämän videon, niin on semmoinen juttu, että nyt ihmeessä laittakaa sitä ihmeen kommentti, jos te haluatte, että mä jatkan tämän Minecraft Creative-sarjaa. Niin laittakaa paljon kommentteja sillä, että saa ideoita, koska mitä mä aikaisemmin on lukenut, niin on joko ihan liian hankala tehdä mulle, ei niinku ihan ylimahdotonta, tai sitten semmoinen, mikä oikeasti saisi niinku helposti rakennettua tänne. Niin tehkä, niinku, miettikää oikeasti, niinku, se voi olla ihan mitä vaan. On ollut aika paljon peliteemaisia nytte. Mutta se voi olla vaikka rakennus, kuten sauna, minkä mä oon tehnyt. Se voi olla ihan mikä vaan rakennus sun muuta. Mutta semmoinen, että niinku, oikeasti ei mitään niinku Eiffel-tornia tänne kuitenkaan. Mutta tosiaan joo, muistakaa ihmeessä kommentoida ja laittakaa tykkästä, laittakaa kanava ihmeessä. Ja me nähdään ensi videon parissa ja siihen asti se on... Moikka! Oh my God.